Konservointiprojekti oli tiettävästi kaikkien aikojen suurin Suomessa tehty yksittäisen teoksen konservointi. Maisema Kolilta öljyvärimaalaus on ollut täällä Päärautatieaseman ravintolasalissa yli 100 vuoden ajan seinällä. Sitä on muutamaan kertaan konservoitu, mutta nyt tuli erinomainen tilaisuus konservoida se perusteellisesti ensimmäistä kertaa koko sen historian aikana. Konservoinnin pääsyy oli teoksen heikko kunto. Aikojen saatossa täällä on poltettu tupakkaa ja ravintolan keittiö on sijainnut teoksen alapuolella, jolloin sieltä on tullut monenlaista käryä, rasvaa ja jolloin se on tummunut, kellastunut ja myös siihen ihan silmin nähden oli tarttunut sitten paljon pölyä. Tämä kolimaiseman konservointi tuli mahdolliseksi siinä yhteydessä, kun ravintola vaihtuu ja samalla tehdään peruskunnostuksia ylä- ja alapuolella. Maalaus on monella eri tasolla merkityksellinen. Historiallisessa mielessä vuonna 1911 valmistunut teos oli osa Suomen kehittymistä itsenäiseksi valtioksi, osa suomalaista kulttuuriperintöä ollen kultakauden ajan tiettävästi suurin maalaus, öljyvärimaalaus Suomessa. Teos konservoitiin ravintolasalin lattialla, eli ensimmäisenä oli pieni puhdistus seinällä, sen jälkeen se alas laskettiin, sitten irrotettiin kiilakehys, kiinnitettiin kangas takaisin siihen ja silloin käytettiin ensimmäistä kertaa Suomessa tämmöistä jousikiristysmenetelmää ja sen jälkeen teos nostettiin ylös, tehtiin vielä merkittäviä määriä konservointia. Toi teos itsessäni, Järnevelthän on sen silloin aikana ajatellut kuvaksi suomalaisuudesta. Päärautatieasema haastoi suomalaiset lähettämään kuvan omasta näkemyksestään, mitä suomalaisuus ja minkälainen on suomalainen idyllinen kuva tässä ajassa. Ne projisoitiin siihen tyhjäksi jääneeseen tilaan, mikä jäi sen Järnefeltin taulun hetkeksi poistuessa paikaltaan. Yli 1000 suomalaista lähetti oman kuvansa. Siellä oli Pekka Haavistosta, Jasper Pääkkösen ja Ina Mikkolaa ja hyvin laajalta skaalalta. Me saatiin sellainen loistava yhteistyökumppani kuin nuori muusikko Hassan Maikkali, joka teki sitten oman aiheeseen liittyvän versiointinsa Maailman kaunis -kappaleesta. Ja se oli hänen tulkintansa oikeastaan tällaista klassikosta. Ihan niin kuin tämä teoskin on klassikko, niin hän noudatti sitä samaa kaavaa, mutta musiikin keinoin. Hassan Maikkalin tulkintaa kuunneltiin silloin itsenäisyyspäivän viikonlopun aikana jo yli 20 000 kertaa. Ja sitä voi sanoa aika menestyksekkääksi avaukseksi. Kun näin teoksen ensimmäisen kerran lopullisesti konservoituna, ensimmäinen tunne oli helpotus. Yli 6 kuukauden intensiivinen projekti oli ohi ja samalla se näkymä, mikä sieltä seinältä avautui, ennen se oli ilta, se oli tummunut, kellastunut ja nyt kun se oli nostettu seinälle, kirkkaat värit, valo, kaikki indikoi, että nyt ollaan keskipäivässä. Päärautatieaseman kehityshanketta on tehty nyt 6 vuotta. Meillä on todella iso hanke ollut ja käytännössä kaikki tilat käyty läpi. Maisema Koli-työ on keskeinen osa ravintolasalia ja ei Suomessa ole näin isoja töitä, niin ei ole myöskään oikein toimijoita, jotka vastaavaa tekis, mutta tämän yhteenliittymän ansiosta niin me saatiin upea lopputulos. Ja mikä on hienoa, niin sekä meidän niin kuin tekijät että museovirasto Ateneumi tuovat esiin, että tästä on opittu paljon uutta tekniikkaa, uudenlaista konservointia, että tämä on lisännyt myös sitä osaamista täällä. Itselleni tämä projekti oli erittäin miellyttävä. Voisin kuvailla, että kerran elämässä tapahtuva projekti, koska kysymyksessä on yksi Suomen ehkä hienoimpia teoksia.